hyvää ja nättiä sunnuntai-iltaa. Itse asiassa mulla ei ole kyllä mitään käytännön hajuakaan siitä, että mitä toi kello mahtaa tähän aikaan päivästä olla, mutta oletan, että se on aika paljon kuitenkin jo. Mutta ilma on mitä hienoin tänään ollut kyllä koko päivän, että siivoussession sai ulkotilojen osalta tehtyä ja sitten täytyy lähteä vähän rillaamaan tänne maakuntaan, että sillä tavalla. Ja siinä ohessa vähän sillaamaankin ehkä. Nyt mennään sitten katsomaan, että jos vaikka siellä olisi saunaa lämmitettynä, niin voisi vähän niin kuin sunnuntain kunniaksi käydä saunassa. Ja sitten tällä olisi vielä aikamoinen operaatio sitä huomista varten, kun pitäisi saada ne suunnittelukuvat piirrettyä, kun ne täti-ihmiset tulee aamulla niitä sitten sinne katsomaan ja mulle ei niitä siellä pahemmin ole tehtynä, että en sitten saanut perjantaina ja lauantaina siinä yöllä piirrettyä ainuttakaan kuvaa, että meni vähän sillain munille taas se homma, kun piti piirtää kovasti, mutta aina välillä käy semmoista pientä oharintynkää, että sitä sitten vaan sortuu muuhun oheistoimintaan, mutta ei ollakaan siihen, mihin periaatteessa pitäisi. Eikä sitä nyt viitti aina sitten olla kauhean skarppina muutenkaan. Joten se kostautuu tällaista, kun on vielä muutama tunti jopa aikaa siihen, kun ne pitäisi olla jo. Eikä ole pienintäkään ajatusta asiasta, niin joo, ei siinä mitään. Tehdään sitten, kun tästä näin joudetaan. Olisi pitänyt kerätä vielä harjoittelemaan soittamistakin, mutta se kyllä saattaa olla tässä tänä päivänä vähän niin kuin utopista, kun meni toi aamun avauskin sen verran pitkäksi, että ei sitä tullut sisätilaa siivottua, vaikka piti sekin tehdä samalla. Näin on. Itse asiassa mäkin sanon hulluna, että mä en tiedä mitä kello on, mutta kyllähän mä nyt periaatteessa tiedän mitä kello on tässä kohtaa. Sehän on 6:20 kohta illalla. Olisikin aamulla, niin olisi koko päivä vielä aikaa jäljellä, mutta kun ei ole, kun on ilta nyt menossa tosiaan tossa ja näin. Sitten kuunnellaan vähän näköjään Kaija Koota tässä samalla. Mä tykkään itse asiassa oikeasti tuosta Suomi-popista sen takia, koska siellä on, mä oon kuunnellut sitä koko päivän niillä, tai se mitä mä olin tuossa pihalla, niin niillä radiokuulokkeilla tai niillä kuulosuojaimilla. Ja sieltä tulee oikeastaan kaikki semmoset biisit, mitä nyt on tunteja ja jopa osaa niistä sanatkin, niin sama peli jatkuu täällä autoskin, kun täällä nyt ei ole kasettia tällä hetkellä yhtäkään kappaletta, niin sellaista. Sitten oli perjantaina tuossa, vaan kasetista mieleeni perjantaina puhetta vanhan työkaverin kanssa, niin täytyisi tässä varmaan parin kolmen viikon päästä lähteä käymään Hesassa, kun katsomassa siellä vanhalla työpaikalla, kun on pitänyt jo muutama kuukausi sitten käydä siellä, niin nyt olisi ehkä se hetki, että täytyypä tehdä tuossa Hesan matka sitten keskellä viikkoa jossain kohtaa, kun sattuu keksimään niiltä hyvän työpäivän sieltä semmoisen, ettei niillä ole siellä kiire ja itsellä ei ole kauheasti koulussa mitään, niin sitten lähtee käymään ja vähän taas tervehtimään, että mitä kuuluu pitkästä aikaa sinne niillekin. Kuvataanpas nyt muualle päin, niin ei sitten haittaa ketään, kun kerran ihmisiä tuppaa näköjään haittaamaan hirveästi se, että jos niitä kuvailee, niin ei nyt sitten kuvailla ketään väkisin tossa. Ei kuvailla sitten autojakaan, jos sattuu vaikka haittaamaan se autojen kuvailukin. Ei tule mitään reklamaatioa sitten tässä kohtaa. Kohta mennään taas tuosta järvinäköalan ylitte ja sieltäkin tulee taas sitten auto, ettei sitäkään auta kuvailla. Kuvaillaan tuonne metsään päin sitten, niin ei sitten näy ketään ylimääräisiä siinä kuvassa. Se on vähän sellaista. Mä en ymmärrä oikeasti ihmisiä, että miksi ne tykkää kuvailusta, kun mä oon sitten semmonen, että jos joku sattuisi olla niin perverssi, että tykkäisi kuvailla mua, niin mä vaan tykkäisin siitä, että joku kuvailisi, mutta tosiaan sellaista vahinkoa ei paljon ole, että jos haluaa päästä videoon, niin se pitää kuvailla sitten itse itteensä ja silleen. Ja kyllähän mä oon sitä aika ahkerasti yrittänyt kyllä tehdäkin, mutta
jätetään tänään toi itsensä kuvailu väliin ja kuvataan maisemia, kun täällä on kumminkin aika tämmönen niin kuin sopivan näköinen ilma. Ja silleesti. Mutta, koska täällä tulee näköjään koko ajan autoja vastaan ja tulee kummallista kuvaa, niin lopetetaan tähän kohtaan. Saa tätä heippaa.